Suomi sitten päätti hakea Naton jäsenyyttä. Se tarkoittaa sitä, että Suomen kansat ei kysytty yhtään mitään asiasta. Mennään katsoa tuo hybridikeskus tuolla noin ja lähetetään siellä Suomen terveiset sinne, niin suomalaisten terveiset. Tästä tuodaan suomalaisten terveiset nyt, ketkä ei päässyt ääneen NATO-asiassa. Me ollaan hybridikeskuksella tässä näin ja tästä lähtee nyt. Siinä on suomalaisten terveiset. Päästäkää suomalaiset jatkossa ääneen. Siinä näette hybridikeskuksen. Vietiin suomalaisten terveiset sinne, ketä ei päässyt ääneen tässä asiassa. Miksi ei järjestetty kansanäänestystä? Tämä on aivan pöyristyttävää. Valtionjohto runno tämän läpi. Hybridikeskus, missä äsken oltiin. Heillä on lainkäytännöllinen suoja. Heitä ei koske lait täällä. Jos he olisi äsken kävellyt ovesta ulos siitä, ampunut meidät, he eivät olisi joutuneet vastuuseen siitä. Miettikää, mihin tämmöisiä laitoksia tarvitaan. Suomen demokratia, nämä runnoo vaan NATO-hakemuksen läpi täältä. Ja nytten meitä kohtaa semmoinen jännitteiden tila ton itänaapurin kanssa, ettei mitään järkeä. Pidetään huoli siitä, että nämä maanpotterit äänestetään jatkossa täältä helvettiin ja sinne saadaan rehelliset ihmiset tilalle. Oikein hyvää päivänjatkoa teille kaikille.